Mennään sinne tortulle. Saako sieltä tähtitortulle? Taas tuosta Taimaa alennusmyynneistä. Tai sit se on Spumaster. Ei nyt joku röyhtäs. Sä on mun Cox Roy. Augusta on tullut Zeta. Meillä on Zeta perässä. Onko tää sille rumasta? Katos! No niin, lokatkaan jo. Headshot! Voisit mennä tuonne ylös ja sieltä snipputtaa. Mennä vittu, tuo juoksita. Sieltä. Tuolla. Tai jengi. Tänne koppi minä lokkaan ulos. Lokkaa tuonne. Tänne. Voisko joku nyt hoitaa se Zetan? Me tapaa yhden jo. Aha, tossa on yksi lissi. Älä juokse eteen, saatana. Kuka ampui ketään? Minä vittu. Sinun takki on ruine. No. Onko sun rinnasta vuotaa verta? Mitä vittu? Itsellesi jotain. Ikävä. Minä pandakeen sinua. Elää vituussa, minä ite teen sen täällä yksin huoneessa. Menkää pois, me halutaan se ite. Minä haluan itse tehdä itselleni sen. Menkää vittu. No niin. No niin. Täällä on Hanska.